Arvaa mitä. No? Sä olet noussut mun ykkössuosikki juontajaksi Suomessa ja ehkä koko maailmassa. Ihan tosiaan. Mä oon ihan täysin korkeiden myöten ihastunut suhun. Ihanat pääsee kertoa tällä tavalla. Mä oon ihan, siis todella ihastunut suhun. Ei, niin kuin kestä itseäni. Nyt sun pakko kertoa. Oikeesti, sä olet talossa. Niin kuinka paljon sä protestoisit suosittamassa, että sä olet talo? No mä sanoin, että ei. Ei käy. Ei, ehdottomasti ei. En millään. Ei onnistu. Ja sit aikainen isturoi, mutta se on vaan vähän semmonen homma, että me ei tee jotain määrää, niin sinne ei ihan hirveästi auta sanoa vastaan. Et sit vaan mentiin. Se oli tosi hurja. Mähän särisin ihan kautta tuli talosta. Siis joo, se näkyy sinusta kyllä. Okay. Voittaja suosikko. Meinaatko kertoa? Kerro. En mä pysty valitsemaan niitä. Varsinkaan. On pakko olla joku. Ei, kun nyt mulla on vielä niin eri tiekki, kun oli etukäteenkin tietysti niin mielipiteet. Mun nyt vielä ihan eri, koska ne on koirinaan mulla jo ystäviä lähettäviä toisiin, mutta mä en oikeesti tiedä, kenellä on. Tämä on pitää ohjelmaa, mitä sinä seuraat, kehtaa myöntää jotkut suosittelut. Ei, kato, mulla on sellainen tilanne, että mulla ei ole telkkaria. Sehän on rikollista toimintaa. Niin. Mut ilmoitellaan johonkin, että sä oot TV-tä töissä. Niin, mä tiedän, mutta sitten on sellainen palaisi, että mulla on kesto juttu, mitä mä katsoin TV-tä sitäkin enemmän, niin brändit ja sinkkuelämää. Molemmat. Mulla on meidän tyttöystävä. Se rakastaa brändejä. Mä rakastan brändejä eniten. Osaan kaikki osat jo ulkoa. Niin, mäkin, mutta tuntuu niin naajuutta sanoa, että voitko taas katsoa vielä uudestaan tätä sarjaa edelleen. Mikä on semmoinen semmoinen kohde, mikä teillä on nyt jäänyt mieleen eniten tästä uudesta rohjasta? No on semmoinen yksi lumppuvarasto, oli ihan kauhean. Siis niitä ihan naisia. Tämä tuli nyt niinku lumppuja tai naisia hirveästi jostain varastoa. Niin, lumppuvarasto. Mikä on tämän syksyn ehdotusarja, mitä olet seurannut? Tai on ihan kuin, mitä on semmoista, että hävettää kertoa? Että mä katsoin ne Gossip Girlia. Aina se. Aina. Kuinka sä voit katsoa sitä, kun mua aina oksettaa, kun aina niitä... Ihanaa, se on kiinni, että okay. Katsoin sitä. Okei. Auki ja... Mua en ole ottaa, mä oon just sinne morsia. Mä oon kattonut sitä muuta. Mä katsoin sitä sääohjelmaa. Sääohjelmaa? Se, missä on Joa Pöö. Ai niin, se. Joo. Hän on yrittänyt olla hirveän hassu. Tän takia sä tähdät valkoinen ja valottava hymyntä siellä. Hän on hassu ja kyllä hyvä. Missä vanha seppa on? Onhan tää nyt paljon enemmän kruumattu kyllä. On. Nyt tässä mietitään kuka on minkäkin ikäinen. Jos ei lähdetä tähän leikkiin ollenkaan. Joo, ei vaan. Keksitään ihan joku muu. Hei, poseerausmalleja. Mikä on semmonen, jos sä meet jonkin kokkuvauksen, jossa käsittää poseerata, niin mikä on semmonen perus poseerausmalli? Onko se tää? Niin toi on nykyään joo se. Ehkä toi, no, voihan toki mennä joo kyllä. Tää siis toi tommonen. Entäs semmonen miesmalli, että kädet tälleen niinku pään taakse? Ootko sä tehnyt sitä? Niinku six-packia sellaista, ei oo kyllä. Ootko sä Sakke tehnyt itse tollas posee ikinä? Tällä posee ikinä. En mä kuule. Tekeeks kädet ylös laittaa noin, niin tää näyttää niinku pienellä. Helmi on niinku asettu näin. Ahaa, elikkä mies, tää naisille, mies tällaiset. Joo. Joo. Miehen käyttää. Siinä, teille. Nyt sun pitää kertoa mulle, koska tähän päätät, kenet tulee huippumalli aina. Joo. Ikuisesti varmaan, eikö? Joo, sä on virallisesti se. Suomen päättäjä. Kyllä, joo ei. Kyllä mä manipuloin Saimia ja Anne sen verran, että ilmaisen päälle. Kuka voittaa huippiksi? Kerro nyt. Mä voin paljastaa. Onko se hyvä voittaja? Se on oikein hyvä. Ja et kerro sitten. On ollut hyvä kausi. Olitko itse tyytyväinen? Olin. Siis, tytöthän on ihan kuvan kauniita kaikki. Tuleeko uutta kautta? No, mä toivon. En tiedä. Ei ole mitään hajua. Ei ole mitään. Ei tullut vielä noottia. Ei ole. Odotamme innolla.